ajoneuvon kyytiin. Olemme Willys Alfa 2 ja Alfa 3:sta. Se on semmoinen jännä ryhmä, niin Alfa 3 ottaa kuskit joka autoon. Mä menen siihen Wängerin paikalle, muut sinne auton prälosteriin. Sitten ne ajaa tuonne holding pointille safe startin aikana ja jättää meidät drop offille. Ja sitten ne lähtee tekemään omaa harhautustehtävää. Eikä ruotsalaiset hoittaa sen, ne lähtee sitten mustaa linjaa tuonne harhauttelemaan ja sitten ne siellä messoja pitää meteliä ja ölisee. Tekivät niitä hommia ja sitten ykkönen, kakkonen, nelonen. Mä jäähän tuon drop off ykköselle. Ja siinä on punainen raja vihollisen aika lähellä, niin mahdollisesti voi tulla kontakti. Elikkä hypättää vitu äkkiä rakasta ulos sitten avoriviin suuntaan, northeast. Ja ykkönen ottaa sen vasemman puolen, me ollaan siinä oikealla puolella. Sitten pusketaan tuonne blue markerille huutomerkille. Nelonen ottaa, se on se meidän weapon score, ottaa nuo suppressi, tai siis tukiasemat siitä, että ne voi katsoa tuon Nest 1. Sitten me mennään jonossa tuon Alfa 1 perässä tuon Zulu 3:lta Papaa 1:lle. Siinä on joki. Ja sitten puskettaan sitä Papaa 1:stä Papaa 2:lle. Joo, nyt alussa kaikki ajoneuvoa, niin mä kerron loppuulin sen. Ja ajajan pakko tyhjäksi. No niin, muistakaa nousta ajoneuvoa. Olen Wängeri. Tää tuu vaan Jaska sitä Wängerin pakalta pokkinen, niin mä menen siihen mettiin. Haist vittu. Tää vittu. Tämähän oli kätevä, onhan valmiiksi auto. Kuka pystyy istuu kaikki perällä luu pitkälle? Muutenkin ahtaat paikat. No niin, näköjään. M16. Onks se Jaali? Totta kai se on Jaali. Ei oo M14 LSV. Nice to see you. Joo, vähän oversized. Now I'm here like the commander. Yeah, hi. Usually I have to drive, hello. Usually I have to drive my own car, which is out of character, definitely. Kuulakas joo, no niin, sitten kun sieltä... Joo, kuulakas. Tää on sijoittuu vuoteen 67. Tää on testikäyttöön M16 LS. Punainen YK. Joo, mutta siis tarkoitan... YK. Sininen YK. Alpha 10, Alpha 1. Toi M16 näin. Alpha 10 in the net. Alpha 1 copy. No niin, Hermanit, Hermanit, mä briefin kerron loppuun vielä. Elikkä jonossa mennään tuo Papaa 1:lle, sitten Papaa 2:lle, sitten siitä on hyvä mennä joe yli. Jatketaan sitä kiviaittaa pitkin tuonne Papaa 5:lle, sitten lähdetään siitä pois. Alpha 3, this is Alpha 1. Sitten paistellaan siellä hapituusta. Ja sitten jos tuota radio pitkäs, niin jos ette saa tehdä... Yes, hello, Marko, Walker, radio. Sitten tuo... Onko kysyttäviä? Eli Brigge 1 Alfa 4 on joku kokoontumispiste vai mitä? Oikein. Kiviväri. And when all men are aboard, the whole column is free to move to the holding point. Jättäköhän kaikki lippat auton. Näin. Get in, Luther. You're remaining point. One second. Pääsi sitten. Sulla on toinen niin sinkorepuus. Niin voit saa antaa siellä Grifflemanillekin, jos sillä on kyllä. Sillä on kyllä. Saattaa mennä jonkun muukin mitään käyttää. Not sure what's up with him. Kai ei muuten lähde toi fikkari tosta rinnasta veke, vaikka se ottaa. Yeah, he's not in Alpha. Ei lähekään. Yeah, no, he's in Alpha 3, but I'm not sure why he's standing outside. Muistaakseni, että tää näkyy aika hyvin pitkällekin. He didn't respond when I went up to him either. Mulla on semmoinen mielikuva. Maybe lag or... Ainakin tunnistaa omaa tosta. Yeah, probably. So, hell. Let's see if he reacts if I drive forward.
No, nothing. I guess we'll see if he says something. On Steam. Joo, ja muistuksani, let's see where we're going. Laittakaa tosiaan jellit right päälle. Yeah. Eikä control plus tabi. Se huutokuvaa siitä. Ja sitten niinkin kun ei oo radioita ryhmissä, niin pidetään partioiden sisällä sellainen kohtuullisen lyhyitä etäisyyksiä. Pystytään huuella toiselle, ei ota hukkaa. Control tabista voit vaihtaa kuiskauksen, normaali puheen ja sitten huudon päälle. Siis niinku saiklaa niitä läpi. Varustusta meillä on partiossa? Vihreässä yksi latti ja sama on punaisessa. Aika lailla kumpaakin partion kuuluu. Niin kyllä. Kivääri. Yksi lattimies. No niin, joo, tähän tota, sitten kun ollaan jonossa, niin silmänne käreissä mä oon keskellä punainen takana. Sitten kun minä kaadun, miksi ottaako mä en oo sit haaris? Sain. Selvä. Kai Rykellä on siellä jo pingataulukko auki, että saa heti lyödä rastiin. Mulla ainakin on. Panossa. Joo, nyt ollaan holding pointilla ja ajatellaan tässä. Älkää hyppikö ulos, kun juhlaa. Rykeä asiasta kukkaruun, kun meillä on petsimuolisuilla. Ei saa, kiitos. Mulla on tässä yksi vastakaapilla. Annat sitä tikkamasalaa, mä vien sinne keissiin. Mulle tuota laitte kuvaan saatana töissä. Mä hashtag, hyvä ruoka. Sehänkö vielä laitat 2 nuudelipakettia, niin sulla on 3 päivässä ruuat siinä. Niin. Loppuu juovien nopeasti. Joo, rykee, päin. Ja sininen partio on kuulolla, eli heti kun jalka otetaan, niin otetaan kärki, me lähdetään täyttä höyryä vetämään northeastiin tuonne mettään, kohti tuota suuruusaluetta. Ja otetaan sinissä semmonen aika avoriti-tyyppinen vuoristo niitä jalkautusta. Varmistan vielä rykiä tekemään sillä takas, että onko se sille tuo ykkönen menee niin meijää eteenpäin. Vai oliko se, muistaako joku, että mennäänkö me rinnakkain jukkaan? Onko tässä tarkoitus sulla niinku hissukseen, että ne ruotsalaiset aloittaa sen mäinän siellä ja se tuomio kiinnittyy sinne ja sitten me lähdetään liikkeelle vaan? Oikein. Suorittaa hämmäys häirintätehtävä. Mutta semmonen huomio, että vihollinen voi tulla vastaan tänne alueelle, missä ne jalkaa. Ei viestiä radiossa. Kakkonen. 10 minuuttia. Kiitti kuule. Joo, kakkonen tosiaan vahdossa. Lähinnä kaikki rekat vetää peräjalkaa tonne. Meillä näkyy, eli biologi on kyllä komentaa ja siirtää porukkaa tuonne itse. Opportune is cleared to move as soon as safe. Joo, siis jos ne ei huomaa sitä, että ne ei katsotaan sitä ennen merijalkaa. Ne lähtee sitä muun muassa tällä kertaa. And I want to see some press action at drop of one. So get those men out fast. Okay. Tota, oliko sille jalkautuksesta, niin ykkönen menee meidän eteen, vaan menee niin ohi? Ykkönen on paaniksuna. Ensin on vasemmalla. Ja katsotaan norttia, me katsotaan norttiista. Valmistautukaa siihen, että meillä on
vai mitä nyt ei ikinä. Sininen jalkautuksessa on rekan oikealla puolella. Mä sininen, sä komennat tällä sininen. Sori, mä aina tottunut komentaa sinistä. Punainen. Rekan oikealla puolella. Sininen sitä kamaa. Valmistaudut. Kaa 100 metriä. 100. Kukka ei mene aattelette. Kummalle puolelle punainen nyt meni. Oikea. Los. Okay, go. Go forward, don't back up. Go forward. Punainen sinisen perä. On your advancement and success of the mission. Over three copies. Sinisen oikealle puolelle, punainen. No niin, ryhmä sitten, jos näkyy ykkösen jamppuja siinä V-ssä, niin niitten perässä vaan ne pientä avorivillä. Punainen avorivi, sinne se oikealla puolella. Alfa 2 on puuttumassa. Punainen tähän rajalle seis. Tasalle. Sinne seis. Sinne seis. Punainen tähystys east. Sininen seis. Tähystys east. Sininen tähystys myös east. Tähän rajalle. Mut se nortista sama jo määrin. Punainen, pystyykö tähystämään myös vähän south east? Punainen se on reunimainen, niin tähystelkää myös south eastiin. Alpha 3 contact, waypoint 1, waypoint 1. Alpha 3 contact, waypoint 1. Roger. Alpha 3 on contact. Tuo odettaa sun oikealle puolelle, kun tuohon tänne reunimaan. Siellä on nyt Alfa 3 kontaktissa waypoint 1. Ykkösellä kakkoset tiedoksi Alfa 3 on kontaktissa. Niin nyt vaan mennään eteenpäin. Eli ryhmä 10-1 lähdetään ylittää. Liikutaan yksin perään. Punainen, liikutaan eteenpäin. Punaisen perään. Negatiivi, otetaan asema. Jes, eli ykkönen pysyy katoisessa asemassa, otetaan nelosen. Suunta. Kaikki sillä päämerkkiä. North East, 040. Suunta North East. North East. Kakkonen otetaan tässä, jos ei jono sitten siihen ykkösen perille. Eli sininen pysähtykää siihen, tehkää jono. Punainen minun perille. Punainen. Siirrytään punainen vasemmalle, sinisen takapuolelle. Muodostetaan ryhmässä jono sinisen taakse. Se tuli kun asemaa ilmoittaa, niin sitten lähettää yli. Ykkönen on valmiina, että se menee kärässä. Punainen. Sininen. Alpha 10, this is Alpha 1. We have an enemy truck located somewhere around Zulu 7 or 8. Zulu 7, laittaa 8 opiolta. Hänellä näyttää, että koettais puhua jotain, mutta ei kuulu mitään. They're probably in the next one marker. Joo, ei kuulu mitään. Näkyy vaan. Punainen meistä itään päin. Noin 5-600 metriä Zulu 7, Zulu 8 on havaittu vihollisen ruoa. Miten kauan vielä?
Ollaan tällä Mitchell. Hetkellä, meillä on näkyvyys suoraan itään ja vähän southeastiin. Mulla on pystytään tukea. Alfa 4 valmiina. Jos tarvitaan lonta jotain muuta passia. Kuitti ykkönen kädessä. Yli, kakkonen perään. Olet radio niin kovalla, mä kuulun. Sininen, heti kun ykkönen lähtee liikkeelle, niin perään 80 näkyy liikettä. Tois tarvii. Elikkä heti kun ykkönen lähtee liikkeelle, sitten sininen perään ja nuo liikkuu. Punan. Sininen on liikkeen liikkuu suunnassa. Eli liikkaa ykkösen perässä suunnassa 080 on havaittu vihollista, niin sitten savut valmiiksi. Jos tulee tulta, niin ei ihan makkaamaan savuotista sinne oijaa vapaan. Otan Joni mun kärki, sitä kuulet rylien keskellä. Ohittakaa mut. Ohittakaa vaan. Selkka. Vai savut valmiina, että tää vihollinen avva tulee, niin savuotista painetta pahaa hirveä mun arvi. Alpha 3, Alpha 10, report. Sininen varoittaa kuntosit loppuiva. Then this is... Alpha 4, Alpha 4. Punainen liike jatkuu, liike jatkuu. Punainen liike jatkuu. No niin, hyvältä näyttää, siinä on oja ihan kohta jo, kohta ollaan suoissa. Tuli jo liike jatkuu. Sinisen tähän odotetaan, että sininen menee kesin. Jätkee vielä, niin nyt ei totu jää oottamaan, nyt painetta vaan iski. Punainen odottaa, että sininen menee ottaa kärjiä. Punainen odottaa. Iistissä on omia ykkösen äijää. Sininen kärkee punainen perässä vaan. No niin, punainen. Jatketaan matkaa, seurataan sinistä. Iistiin päin. Alfteen alfteen. No ne iisti. Punainen nimenhuuto. Miksu. Mitä? Okei. Jani. No Jone kone kuuluu. Siellä oli yksi mies. Alfa tässä viikkoa. Jone on valmis. Jone on valmis. Kymppi on kuollut. Punaisella ei tappiot. Sinisellä on ainakin yksi myös kadouksessa. Yksi sininen on punaisen perässä. Ruumis oli siellä kentällä. Ja sininen, joka on nyt meidän perässä, seuraat meitä. Ei kun puhutte sinistä, punaisesta sanotaan mikä ryhmä on. Mennään. Tässä Alfa 4. Vihollinen on ottanut kontaktista irti, ei näköhavaintoa. Tässä Alfa 2. Jatketta. Ollaan ylitetty joki, ollaan kohta kiviaidalla, pusketaan Eastin omalle markkerille, ei tappiota. Punaisen seassa nyt on kaksi niistä. Joo, tässä 15. Kolmas ryhmässä on nyt 13 vielä jäljellä. Homma meni täysin vituiksi siellä. Mä tuon täältä nyt ne kolme taistelijaa, jotka on jäljellä, niin sinne.
teidän rintamalle, kun te johtatte hommaa. Onko alfa kakkosen koppia alfa ykkösestä? Joo, alfa ykkösen pummari huuteli ainakin tuolla ihan käreessä. Juu, niitä. Alfa 4 alkaa auttaa teidän perässä. Punainen tähystys northeast, samalla kun liike jatkui east. Tostakaa käskyt tuonne. Ryhmä, kun päästään tuohon mehtään, niin siellä on ykkönen ottaa asemat sininen sen vasemmalle puolelle, asemat avorivi, punainen sinisen vasemmalle puolelle avorivi, sitten lähdetään puskemaan northeast. Sininen sai kuulta loppuun. Punainen, kun päästään sinisen tasalle, ryhmittäydytään sinisen vasemmalle puolelle. Punainen ryhmittyy sinisen vasemmalle puolelle tasalle. Suojaan. Onko nuo vihollisia täällä suoraan edessä? Vihollisia edessä kuulemma kuuluu kaukaa istessä. Ei punainen sinisen vasemmalle puolelle. Suppressiivista eastiin punainen rakennuksella. Punainen, jatkakaa liikettä. Northeastiin, punainen, northeastiin. Punainen, northeastiin. Punainen sinisen northeast puolelle, tähystys eastiin. Raunio tyhjä. Punainen sinisen northeast puolelle. Meidän tavoitteella X-Ray 1 rakennuksilla. Nämä rakennukset haltuun. Sitten toinen partio kahtoo northiin, northeastiin, toinen eastiin, southeastiin. Punainen. Punainen kattoo east, northeastiin. Punainen, punainen, pidetään nämä asemat tässä. Me katsotaan northeastiin ja east sektori. Alfa 4 ylittänyt aukeaa. Tulee joen varilta sitten. Alfa 2 ottanut X-Ray 1 rakennukset haltuun. Katsotaan northeastiin ja southeastiin. 15-1. 15. Vihollinen irtautunut Britke 1, ykkönen kontaktissa sinne päin. Meidän vasemmalla puolella, jos saat porukkaa, niin sieltä pitäis saa sitä X-Ray 1 ja 2 kautta vihollisen kiinni. Tässä sinne otetaan tuossa X-Ray 15. Nelonen. 15. Kyllä toteuttaa ton ykkösen äskeen. Tuosta tuolta valkoisesta rakennuksesta. Tai sieltä suunta. Päin. Kakkonen voi toteuttaa. Suuta sautti. Ainakin joo, äänestä jää. Päätellä. Punaisella ei tappiot. Ja toisten jaskus. Ei mitään. Liikettä south east, raunion takana. Punaisella havainnut liikettä south east raunioiden takana 100 metriä. Kuitti, punainen, ottakaa raunioille, sininen, tukeekaa. Punainen, valmistaa tukea liikkuu. East, south, eastissä on raunio, sen takana on havaittu vihollista. Me otetaan noin rauniot haltuun ja tuotaan vihollinen siitä alueelta. Saiko punainen? Mikä suunta? Punainen, south, east, rauniot haltuun. Vihollista south, east, 100 metriä. Valmistaudutaan liikkuu kohta.
Voiko punainen liikkuu saltiisti? Meikä sitä tie yli, niin... Hyvä, punainen, ottakaa siellä raunet haltuun. Punainen. Punainen liikutaan tien yli ja sen jälkeen east south eastiin rauniolle. Alfa 2 tiedottaa, puskettiin toista partiota X-ray 1 south eastiin. X-ray liikkuu. Koitan. No niin, avorivi tähän south east suuntaan. Meillä on sininen, meillä on omia onnut Eastissä, punainen on siellä. Okei, punainen. Otetaan nämä rakennukset haltuun. Partiot, ilmoitukset. Punainen raunioilla. Otetaan ja putsataan näitä. Jes. Eli sininen ihan tässä XA1 keskimmäisessä talossa. 1-5-2. Putsatkaa, Nato. Ja vahvuus 4. Kakkonen putsaa X-ray 6 rauniota ja toinen partio X-ray 1 asemissa. 1-5 Iso lato, tyhjä. Joo. Tyhjä. Saat istimmäisen rauniot haltuun. Jonekone ja Ode vasempi, loput oikee. Ode vasen. Kömpi. Mihin osoitteesta? Ykkösestä RJ-kuololla on päästy aika lähellä tätä green merkkiä. About XA3 taloille kuuluu vielä laukaukselta, että ne on vihossa. Pyrkää jatkamaan liikettä. Jos ei, niin pysykää sinne tasalla odottakaa. Punainen pidetään tasa. Punainen on putsannut tämän rauniot, me pidetään asemat tässä. Ajoneuvo ääntä punaisella east south east kaukana.